No niin, terve taas. Me on Jomse ja tässä on tämmönen vähän erilaisempi video. Tuli tuolta kotikylän kiviltä hiottuna nämä 2 ametistiekkaa kaavittu tuolta Yliluoston ametistiaarteen kaivaukselta. Ja tosiaan niin tää oli tämmönen vähän, mulle ainakin tämmönen vähän testiluonto. Nyt katsoin, että mitä tässä käypi, kun lähdetään pari kiveä tuonne ihmeteltäväksi. Ja siellähän sitten Kotkyläinen oli hionnut ja tässä nyt vähän tämmönen unboxing homma menossa, että minkä näköisiä ne oli. No ensivaikutelma oli tietysti se, että olipas nämä pieniä. Tietenkin aika oli jo tässä lyhyessä, noin puolessa vuodessa kerännyt kullata muistot, että näähän piti olla isompia, mutta pinta oli kyllä tosiaan hieno ja sileä. Lukuottaa tietenkin noita halkeamia, mitkä tuolla oli, että niillehän ei mitään mahtanut. Tässä kun näitä tosiaan tarkkailin ja ihastelin tuota tekstuuria, aloin miettimään, että kuinkahan paljon näistä halkeamista johtuu oikeastaan siitä, että siellä kaivauksella se massa on niin kuin ilmeisesti kaivinkoneella alun perin nostettu. Että kuinkahan paljon siinä on tullut vahinkoa sitten näille kiville. No, tämä pikkukiven viiro oli eritoten huiman näköinen. No sitten tässä oli toinen. Yhteensä näitä tosiaan hiottiin 4, mutta me luovutin 2 Kotkylälle. En tiedä mitä hän lienee tekee, mutta me ainakin tästä menisin nämä pistää hiottavaksi. Sitten toisen varmaan laitan jakoon vaikka tämän videon kommentoijalle, sanotaanko. Jonkinnäköinen arvon tähän sekä te kannatti kommentoida. No tässä on kuitenkin tämä isompi ja tämä oli vähän raffimpi, mutta mulla oli päässä vähän sellainen kuvitelma, että on kirkkaampi sitten kun se on hiottu. Sitä ei ihan videolla ihan erottanut kunnolla, että mikä se tilanne, mutta kyllä siinä ihan kivan näköinen tekstuuri lopulta oli ja se tuntuu niin kuin menee jatkuu syvälle se kivi kuitenkin. Mutta kyllä tämä niin kuin ihan kiva kokoelmaan on kuitenkin. Tässä oli vaan paljon enemmän halkeamia, miltä aluksi näytti. Ja näiden kuvaaminen oli kyllä tosissaan vaikea. Tässä nyt on värejä pikkusen sääjetty, mutta nämä on aika lähellä luonnollisia värejä kuitenkin loppuiltaan. Että tosiaan, jos tämmöinen kivestä kiinnostaa, niin kannattaa kommentoida nyt tähän alle ja sano vaikka kumman kiven haluat. Minusta pienempi on vähän niin kuin hienompi, mutta tietenkin isompi on, se on isompi. Ja tässä tosi vielä kokeilin armitakin lampuilla muuten, niin tämmöistä sille silmille näkyy paremmin. Ja kameralle ei tarttunut oikein ollenkaan. Se ylivalottaa niin pahasti tuo. Mutta silmä on parempi erottamaan tämmöisiä korkeita kontrasteja, niin se näytti silmälle huomattavasti mielenkiintoisemmalta, kun pisti kunnolla valoa siihen. Mutta kameralla se ei oikein. Me tässä yritin vähän kikkailla sitä. Mutta joo, kiitos vielä Kotikylän kiville. Käykähän katsoa, linkkiä on tuossa kuvauksessa ja tuossa kortissa. Ja pistetään päätösruutuunkin vielä. Ja tosiaan heittäkää kommenttia. Kiinnostaako jompikumpi näistä kivistä, niin katsotaan, jos sitten jollakin pärstäkertoimella napataan joku kommentoista ja pistetään tulemaan vaikka yksi näistä kivistä. Toisen meitä sitten omaan kokoelmaan. No niin, ei mitään. Kiitos. Ja katsellaanhan seuraavia videoita sitten, kun tulee. Moro!